Mikäs laite tää olikaan? Pieruputki. Eli suolikaasu passiivi subwooferi. Myön nytten täällä Utajärvellä, Merilän kartanolla. Täällä piereskellaan. Täällä järjestetään Pierun SM-kisat 28. heinäkuuta 15 reikä. Siis kuulitte oikein. Pierun SM-kisat. Hei, minä oon vähän hukassa kuin Pieru Saharassa. Niin mikä tää on tää koppi, missä sä nyt oot? Pieru SM-kisojen virallinen palauteboksi, eli mulla on niinku paskahuusis. Tänne seinille voi sitten kivasti ottaa tuosta kynää, eli voi ihan seisaatakin sitten näistä skriivata tähän. Ja vipit käy sitten pistää tonne vähän ylemmäs, koska ne tuolta paremmin näkyy ja rahavas vetää tuohon seinille. Ja onko me oikeassa, että tää on ihan kierrätetty materiaali? Tuo ihan pieruputkikin, niin sekin on ihan kierrätyshenkinen kampe. Siis tää on se pieruputki vai? Tää on se putki. Tässä on tuo 8 sentin reikä, kuten näkyy. Pieru menee tonne. Pierulla on ainoastaan yksi suunta ja se on alaspäin. Ja sitten täällä alhaalla on täällä putken sisällä, niin tänne mä tökkähän tämmöisen desibelimittaan. Tämmöisen. Eli tää mittaa se äänenvoimakkuuden. Säännöt on lyhyet ja ytimekkäät. Istu ja pierase. Ja saa käyttää dopingia? Saa käyttää dopingia. No ainoastaan se yksi, mikä on pakko olla, niin ne housut. Ne suojelee meiltä siltä, mitä nyt voi tulla pierun jälkeen. Mistä sulle tämmönen idea oikein on tullut? Täältähän ne tulee kaikki loppupeleissä. Säännöt on sellaiset, että sulla on 30 sekkaa aikaa tässä piereskellä niin paljon kuin haluat. Ja se mitä siellä sinä aikana saat koviten pierastua on se sun huipputulos. Minä haluan kyllä kisata jotakin vastaan nyt tällä pöntöllä. Olisiko sillä ketään ketään vastaan, minä voisin kisata? Kyllä mä sanoin, että se Suomen kovin kaveri on se Peräsmies. Koululaislehdessä muuten oli Peräsmiehen poika sarjakuvat. Ne tuli vissiin joka viikko aina. Mikä on sinun historia oikein? Minä olin ihan tavallinen Tenu Kalervo perällä ja minä olin käpyttelemässä tuolla jossain Paukkuvaaran seutuvilla, kun siellä Paukkuvaaran ydinvoimalaitoksessa tapahtui jonkunlainen räjähys ja sieltä lennähti sitten hernekeittopurkki, joka poksahti meikäläistä päähän. Ja kun Tenun hommia oli tullut tehtyä sen verran, että nälkä oli, niin minähän nappasin sen hernekeiton naamariin ja siitä asti on piereskelty asioita kuntoon. Katsotaan kummalla tulee kovempi ääni. Tasoitetaanpa tätä meidän välistä kilpailua vähän ja mä hain sulle vähän toppinkia. Ootappa hetkinen. Mitä ihmettä tää oikein on? Eli tämä on sitä plutonia hernekeittoa, jolla jokainen osallistuja voi vähän niin kuin kiihyttää omaa suoritustasoon, jos näin voi sanoa. Mutta kun tässä oli kaikki keinot sallittuja, niin mikä jottei? Kisa alkaa. 30 sekkaa aikaa. Korvakuulolla mennään ja Rami, ole hyvä. Vapaudu. Tuomarin näkökulmasta tuntuu, että korvakuulolla tuli tuunu. 30 sekkaa lähti. Amatööri. Nyt on laitettu asiakaspallatteet boksiin. Tulkaa työkin kirjoittamaan tonne 28. heinäkuuta ja silloin on myöskin Peräsmies täällä paikalla suojelijana. Hyi!